Ongelma on vaan sinne kaksi, koska mietitte varmaan, että miksi mulla on uha. Niin mun yksi petsi hukkui kesälomana. Niin mä toivon, että tää on painevin. Niin avataanko tää ensin kommentissa, minkä te on sitten halunnut avata. Tää on vähän kevyt, tää on painava. Kuuntelkaa. Tää on kuulostaa kevyt. Okei, otetaan tää. Miksi ne teippaa ne? Kattokaa mikä teippimäärä! Näyttävästi ne haluat suojata niin kovasti petsejä, kun yhdet pikkun tytöt halusivat oikeasti avata tällaisia prismassa. Ja me ostettiin nämä prismasta. Se kuin oikeasti pitäisi avata. Näin! Ota koko korkki pois. Toi voi heittää pois. Hello. No, I'm back. I can't put my neck. Oh. Älä sano. Okei. Okay. Jos se on toi. Niin boop, niin se on sepä. Ennen mä haluaisin tollasen. Mä toivon, että saa tollasen sammakon. Siellä joku keltainen oli jo. Miksipä se keltainen oli jo? Jesus. Noi. Noi. Tuu mamillo. Tuu. Voi apua. Ota ihan suorasta korvasta kiinni. Siis moi. Olen siis kakapää. Yes. Tuntuu aina, kun mä katson peilissä itse, niin mä tunnun, että mä oon hyi, että mä oon itse ällöttävä. Kuka, kenellä on tällainen? No, tää on meillä on vähän tällainen. Ja, mikä tää on? Miten kun toi laittaa se pylly tälle? Ei oikeesti. Mene sitruuna sen pään! Sun nimi on nyt sirtuna poi. Ja kiva, joku voi juoda. Joo, älkää pitkä. Okei, pystykö tuon korkin ottaa pois? No niin, juo tässä sitruuna boy. En tiedä, boy or girl. Ihmiset ei kerro mitään. Mulla oli yhden kerran känguru. Mut se vähän visioidenkin. Hetkinen, mä pilasin sen. Älkää kertoko, että mä oon petsin pilaaja. Ai saa! Sattu! Apua! Ja tää ei oo feikki nuha. Mä veikkaan ton, että mä emojin tähän. Okei, okay, varmaan te näette. Viimeisenä otetaan se kuva, koska mä toivon, että mä en saa tuffilla ketsu. Se oli vahva. Ja arvatkaa mitä? En tiedä, miksi mä oon tällainen kakkapää. Mä ostin. Mä oon näyttänyt teille yhden pets-videon. Se saukko, se violetti saukko, se hukkui sinne vanhan kylän niemeen. Mä en pystykään vanhan kylän niemestä, kun se... Siis yhden kerran kun mä uin siellä, siellä oli lämmintä, mutta siellä pohjalla on ihan hirveän kylmä. Mä sanoin, että siellä on joulu. Niin, mulla oli näin. Mulla ei nää pikkuruiset nyt. Hetkinen, saa koira. Se on pinkki. Se pitää olla keltainen. Petsi. Lakki tulee ensin, koska... Taas joku juoma. Eikö tän nimi ollut... Little's Pet Shop Likerst. En tiedä, mikä likkaista on. Joku kakka täältä tuli. Voiko joku kertoa, mikä tääkin on? Ihan oikeesti. Siis tää oli liian outo ton hattu. Nyt meni liian oudoksi. Ja tietysti se pilli.
ongelma on, mä oon singlenä kaksi. Koska, mietitte varmaan, että miksi mulla on uha. Niin, mun yksi petsi hukkui kesälomana. Niin, mä toivon, että tää on painevin. Niin, avataanko tää ensin kommentissa, minkä te on sitten halunnut avata. Tää on vähän kevyt, tää on painava. Kuuntelkaa. Tää on kuulostaa kevyt. Okei, otetaan tää. Miksi ne teippaa näin? Kattokaa mikä teippimäärä! Näyttävästi ne haluat suojata niin kovasti petsejä, kun yhdet pikku tytöt halusivat oikeasti avata tällaisia prismassa. Ja me ostettiin nämä prismasta. Se kuin oikeasti pitäisi avata. Näin! Ota koko korkki pois. Toisi voisi heittää pois. Hello. Line back. I can't put my neck. Oh. Älä sano. Okei. Okay. Jos se on toi. Niin boop. Niin se on sepä. Ennen mä halusin tollasen. Mä toivon, että mä saan tollasen sammakon. Siellä joku keltainen oli jo. Miksipä sellainen keltainen oli jo? Jesus. Noi. Noi. Tuu mamillo. Tuu. Voi apua. Ota ihan suorasta korvasta kiinni. Siis moi. Olen siis kakapää. Yes. Tuntuu aina, kun mä katson peilistä itteen, niin mä tunnen, että mä oon hyi, että mä oon itse ällättävä. Oh. Kuka, kenellä on tällainen? No, tää on meillä on vähän tällainen. Ja, mikä tää on? Miten kun toi laittaa se pylly tälle? Ei oikeesti. Mene sitruuna sen pään! Sun nimi on nyt sitruuna poi. Ja kiva, joku voi juoda. Joo, älkää pitkä. Okei, pystyy katsoa kurkin ottaa pois. No niin, juo tässä sitruuna, boy. En tiedä, boy or girl. Ihmiset ei kerro mitään. Mulla oli yhden kerran känguru. Mut se vähän visioidenkin. Hetkinen, mä pilasin sen. Älkää kertoko, että mä oon petsin pilaaja. Ai saa! Sattu! Apua! Ja tää ei oo feikki nuha. Mä veikkaan ton, että mä emojin tähän. Okei, okay. Varmaan me näette. Viimeisenä otetaan se kuva, koska mä toivon, että mä en saa tuffelaket. Se oli vahva. Ja arvatkaa mitä? En tiedä, miksi mä oon tällainen kakkapää. Mä ostin. Mä oon näyttänyt teille yhden pets-videon. Se saukko, se violetti saukko, se hukkui sinne vanhan kylän niemeen. Mä en edes tykkään vanhan kylän niemestä. Siis yhden kerran kun mä uin siellä, siellä oli lämmintä, mutta siellä pohjalla on ihan hirveän kylmä. Mä sanoin, että siellä on joulu. Niin, mulla oli näin. Mulla ei nää pikkuruiset nyt. Hetkinen, saa koira. Se on pinkki. Se pitää olla keltainen. Petsi. Lakki tulee ensin, koska... Taas joku juoma. Eikö tän nimi ollut... Little's Pet Shop Liquorist. En tiedä, mikä likkareista on. Joku kakka tää tuli. Voiko joku kertoa, mikä tääkin on? Ihan oikeesti, siis tää oli liian outo ton hattu, mutta nyt meni liian oudoksi. Ja tietysti se pilli. Moi, muistatko te se videon? Se meni kesken ja toi puhuu, mikä se matkii mua.
Nää. Mä oon vanha Petsi, muistatte? Mä oon Kirppikseltä. Ihan sama, mä en nyt tän omissa ja mä oon tää. Älä ees luulle kautta kopio. Niin. Mun mies, vai nainen, mikä hitsi hän onkaan. Unohdin liikuttaa päätä. Niin, mikä pois juomat? Mä varmaan haluan juoda. Niin, tällainen sepeli. I so love so much. Sitten se seuraava. Menukuva vaikka. Joo. Se seuraava on tää. Ai niin, tää. Joo. Seuraava. Ja se pussi. Se on oikeesti jäykkä. No, mä jaksan kyllä lyödä sitä. No, katsotaan mikä parkka siellä on. Mä haluaisin oikeesti itkeä. Apua. Lammas. Valkoista. Mä sanoin äitillekin, että ei kannata olla mulla valkoista, koska hetkinen, tässä koiraskin on valkoista, mutta ei enää. Niin ne voi likaantua kuin tänne. Te näette sen silmät. Ja arva mikä se mietti. Mä laitoin vahingossa tätä sen naamaa. Tämä. Mä oon aina soivonut. Oliko se serkku vai? Mä en muista. Kaveri. Sen nimi oli Pihla. Sillä oli lammas. Mä sanoisin, että mä hoisin sen. Mutta ei ihme. Nyt. Hetki testi. Apua. Ei ihme, että se on koiran ongelma, että laittaa se. Hei, kattakaa, mä oon sepö. Mulla on tönttöpää. Ui. Ui. Siis nyt se oli siinä. Se oli... Se oli... Se... Oli... Tässä. Voisi soita poliisille. No, tämä oli tässä. Siis sanokaa, jos oli kiva video, voin tehdä sellaisen taistelun. Minä vastaan. Kertokaa kommenteissa. Keltainen koira, valkoinen lammas. En voi tehdä sellaista, että te teette sitten sellaista isoa. Numero! Jos teillä on samanlainen Petsi kuin nämä kaksi. Meillä on samanlainen. Ei oikeesti samanlaisia. Jotenkin samanlaisia. Ja mulla on villa! Koira näkyy. Näkyykö minä? Of course I see. Oh my god. Niin se oli siinä. Tämä video meni aika kauan. Nänä. Tässä heikka. Heikka. Olisiko se siinä? Lopetisko? Haluaisin jotain tehdä. Sä kuka sanoo sen lopun? En tiedä. Sinäkö? Sä olisit sinä, hei hei!